No niin. Lisää menetystä. Joo. Tällä kertaa mä muistin tallenta. Jep. Tällä kertaa emme saa enää ne trophyjä, kun ne laitettiin noita istunnon järjestämpien asetuksia. Niin päälle. Niin voidaan vaan ne teleporttata sitten. Ja pitää tavarat, jos kuollaan. Eipä siinä sitten. Kun sä katsoit näitä katsojia, mä oon tehnyt sitä kaksa näyttänyt, mitä ei oo videoita. Näytettiin nää muurit silloin, mutta se ensi jaksossa, se oli viime jaksossa, ei oltu mikään. Viime jaksossa. Niin. Ja nyt mä mietin tässä, että olisiko se perkele. Niin. Olisiko tämä... Odotti ne minut. Tässä on näin hyvä. Ihan ok. Mulla on sitten tuo uusi ulkoasu. Tuo mä huomasin. Käydään eka nukku. Mä otanko mun kone vähän jää. Taikka. No se aina jää tää, nuo, nämä koneet. Mm. Vois hakia puuta lisää kai, ellei meitä oo. Meillä on tää. Onks tää sun? On. Tää on yhteen. Mulla mä ei mitelee tai... Pystyyköhän semmosia palikoita tekee. Let me see. Tää oli se meidän yhteinen arkku. Sitten tuo liekka juttu. Nyt saa tehty. Taisi olla koristeissa. Joo, punakivi palikoita ja kivihiilipalikoita voi tehdä. Elikkä vähentää noita tilaa jut. Tilaa nyt. Anteeksi vaan. Menee vaan ne jutut taas. Viidakko puu. Ai siinä yskitäänkö? Joo. Nois. Ai nois ongelmia. Ei ääni kuli. Ainakaan mulla. Äijäkö mä vielä tekin mun vanhokselta silleen. Ei josko tuu kattoo, mä tein. Kiitos. Vanhus. Jos et oikeesti tarkoittele sen vanhus. Tähän läppää herraa. Isoveliiseni. Jee. Yeah. Josko tuu jo siellä. Tuli. Tommoset mä tein. Sista.
Tolla sen tein. Aika hienos. Juu. Pitäisikö mä tää toisellakin paljon tommoset aidot? Mitä mieltä sä oot? Tää. Kai. Joo. Mä rupean sitten väsäämään niitä. Täällä on lammas. Meidän kaveri. Vitun kurkku. Kurkkusalaatti. Kurkkusalaatti. No, mitä? Joskus löytäisin puuta. Vittu et löydä. Sukelluspommi. Aha. Mitäs täältä löytyypi? Onko mä ennen ollu niinku ma mine. No mä kutsun tätä mines. Mitenkin kutsun tätä mines maa. Mine mine. Kuvaa tietokoneella. Niin. Niin, onko myös näissä pelailussa hiljaa? Häh? No välillä. No onko mä nyt ollut hiljaa? No et. Sä vaan höpötät koko ajan. Hei! Vitti se käy! Jota neuvotaan, tää on nyt hiljaa, kenen katsottu ollut ennen hiljaa. Turpa kyy! Aha. Urpa kiini. Voi mä olla urpo kiinikki. Täällä vaikka jännät huumorit, että käy tuota nokkii siellä kotisoovien puolella ja koneiden äärissä. Miksi mä tein taas työpöydä? No voi vittu! Ja mitä voi vittu? Mä en pääse tonne apinoimaan. No, työpöytä mä en ees sit tuo. Vitut. Hakkuliini. Eikö meillä nyt oikein, mulla alkoi tää hiihtoloma. Vähän sairaana ja näin. Sulla alkoi jo. Niin. No, sulla on melkein aina, kun loma mulla on jo. Ajat hei. Sitten. No se ei oo kuin se opiskelussa, että revi käsiä, että olla kotona vaan istua. Ainakaan vielä. Niin. Varmaan suunta lähtee silloin, kun mäkin lähden kotoa opiskelen. Vai miten? Ehkä. Taidan mennä ehkä kaivokselle. Okei. Okay. Joo, taidan mennä kaivoksen. Tuk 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 tuk. Ja Y ois 11. Timotteja etsimään. Taas. Okei. Okay. Olisinpa tehnyt lapiko. Läpi onkin. Mä oon tullut tän lapiko. Niin mä sanoinkin vahingossa. No mä niin, että mä nyt ajattelin, mitä me tehdään niinku hiihtomana, että kuvataan me koko vitun lomaa, ei kai. Ainakin Slenderiä kai. Minä. Ai läppärillä. Ei kun se on pleikalla.
Ei saatana. Mä en siihen tuu mukaan, kun mä en tykkää pelata tää kauhupelejä. Et tuukkaa, kun se on mun itsenäinen pelaaja. Jos sä kysyt tätä, miksi mä en pelata kauhupelejä, koska kun... No... Mä oon sitten semmonen, että mä mekeen heidän kapulaan mekeen seinään siinä, kun mä säikään. Pitut! Mm. Jos Jonsko on varmaan joskus tästä niinku luomassa, mä en yleensä säikää, vai mitä? Häh? Onko se joskus nähnyt, kun mä säikään? Silleen pöytä tärisee silleen... Ei se oo tärisee yleensä, kun mä säikään, jota sä oot silleen kysynyt, että mä säikäsitkö sä jotain? Vai mitä? Välillä kysyinkin. Mm. No sen takia mä en pelaa mitään kohupeja, kun mä säikään niin herkästi. Vai mitä? Ja se ei oo sun juttu. Ei oo mun juttu. Ja sitten mä saan sellaisia säikähyskohtauksia, että lentää kulke päästä ja sitten voi tehdä piirut housua niin kuin nyttenkin. No niin, nyt, nyt tuli piirut. Vittalaisen. Ehkä tämmönen Blitzman. Ups. Yeah, no shit. Ups. Perkele. Mä nauraan tässä, kun mä sanon, kun mä säikään, niin mä piirsen, niin nyt mä en piirsen, mutta mä pitää säikähtää. Mä mitä? Jep. No joskus levata pysyä haisevia vastalauseita, että... Fuck you. Ei ole maan alla. Eikös niin mene? Joo. Mä vaan rakentelen täällä ulkona sitten. Peli, niin mä kuolin. Etkö pysty tehdä mitään? Nyt mä pystyn, mutta sitten kun se tappo löi mua. Peli tiltas. Sitten mä kuolin. Onkin sen takaisin taloho. Sitten taas pyöri hyvin tää peli. Mitä helvettiä? Freimi. Ai reimi tär. Freimi. Robit on niin hieno. Kukas pettu nyt tulee? Voitko mä nää olisiko mitä nukkuu, koska mä olen tekemään töitä sitten.
se taitaa olla jo yön puolella. Koska katon oman kello. Toimiikohan kello, jos mä laitan kehyksen? Mä en tiedä. Pakko kokea. Nyt mä tuun tappaa sut! Noin! Se kuoli! Laitoin jo kellon kehykseen. Joo. En tiedä, toimiiko se sitten. Mut sä katsoi tämä tee. No mäpä tuun olisin menossa kaivokselle takaisin. No me... Pois täältä. No mitä vittua sä teet täällä? Mä teinkö se aitaa, että eikö sinä enää? Mutta mitä aitaa? Baari aitaa! Wow! Siinä oli innostushuuto. Voi vittu!